Morjesta ja tervetuloa uuden jakson pariin. Tänään ollaan tässä mun kaverin Jarin hallin pihassa ja tarkoituksena olisi vetää se Classic Chevy väriin. Tatu ei meillä tänään päässyt messiin, sillä oli muuta tehtävää, että pahoittelen, jos kuvaus ei ole ihan sillä tasolla, mihin on aikaisemmin totuttu. Mennään tuohon sisään katsoa, mitä Jari on saanut aikaan. Cruising Nightin kanssa yhteistyössä toimii Autoväri-store, jonka verkkokaupasta löydät maalit ja tarvikkeet kaikkiin projekteihisi. Käy katsomassa valikoima osoitteesta automaalikauppa.fi. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Päivää. Tää alkaa maalaamo olla jo sen näköinen, että viimeisen päälle tämän valosetit täällä vielä, niin ai että, kyllä kelpaa. Eikä se ainoastaan silmää. ollaan me huonommissakin olosuhteissa maalata. Niin kuin tuossa alussa sanoin, niin me alkaa maalauskammio olla tässä jo valmiina, mutta kerro Jari nopeasti, mitä noilla pohjille, minkälaisia pohjia sä oot siihen tehnyt? Elikkä ihan ensimmäiseksi siellä on epoksi alla, sitten siihen päälle on kitattu ja sitten hiontaväri ja se on nyt hiottu ja nyt ollaan tässä pisteessä. Ja hiontaväriä sä oot laskenut siihen aika moneen. No hiontaväri on paljon, siis se oli niin rokkonen se pelti, että siihen on hiekka puhallettu. Niin, siitä on hiekka puhallettu ja siihen on nyt vedetty kertaalleen hiontaväriä, sitten mä hioin sit osaksi ja sitten joutui vetämään vähän vielä lisää siihen ja se on nyt hiottu ja tällä mennään. Joo. Ei mitään, me aletaan nyt teipataan lasit, pestään se auto vielä rasvan poistolla hyvin ja sitten me aletaan laskea väriä pinta. Kyllä. Mutta ennen kuin aletaan niihin hommiin, niin katsotaan tässä välissä vähän videolta näitä Jari aikaisempia pohjia ja sitten katsotaan mitä tuo meidän yhteistyökumppani Autoväri-store on meille lähettänyt. Tosiaan saatiin nyt Autoväri-storelta paketti. Täällä pitäisi olla sitten Belairin värit. 13 kiloa yllättävän painava boksi. Oli tuonne aikoin aika homma äänkeet. Katsotaan mitä herkkuja me ollaan saatu. Onko se pelkkää fiilis? Niin, se ei tarina ei vielä kerro. Mirkan boksi, ties vaikka siellä olisi joku yllätys. Tavaraa on ihan hirveästi. Tyhjä pahvilaa. Noniin, ja toinen. Pohjamaalin uhenne mipo. Tää on varmaan muskuväriä. Näytettä. Oi, kato. Ja iso tarra. Autoväri-store. Parasta tarrat. Tarrat on tärkein aina. Siellä ei ole väliä mitä ostaa, kunhan saa tarra. Mitäs muuta täällä on? Nyt täällä on tää iso pönttöjä. No siinä on Celemix RAL 9005, eli tää on nyt 10 kiiltoasteista Celemixia ja sillä tulee se musta väri. Joo, eli katto ja sitten takaosa. Just. Ja tossa on kovete. Ohenne, tää on Celemixin ohenne. Kato. Ja lisää tarroja. Aina hyvä. Täällä on Delfronia. Tää on varmaan värimassa. Se on varmaan se meidän värimassa. Yeah. Pidetään se sävy vielä tässä vaiheessa salaisuutena. Niin, se paljastuu sitten. Sitten kun aletaan suihkuttaa. Jari kertoo ehkä sitten mikä sävy se on. Se on vähän semmoinen. Se on erikoinen. Erikoinen. Tää on kovete, 2K kovete on Mipan. Olisikohan se meidän hinka? Siinä on varmaan hinkkaa. Joo, siinä on hinkkaa. Tumma harmaa. Se soveltuu meidän värille, sen verran voidaan paljastaa.
Kummallekin värin, joo. Poveten lakalle. Niin, nyt siinä paljastuttiin jo, että lakka. Clear Coat Dual Matte, eli tää on nyt niin täysmahka lakka. Eli se paljastaa jo pikkusen, minkälaista värimaailmaa lähdetään rakentamaan. Tai Tavoittelemaan. Niin. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Niin siinä on vielä toinen lakka. Eli toinen väri on itsessään on matta ja siihen ei tule lakkaa, mutta toinen on sitten vähän spesiaalimpi väri, joka sitten vedetään mattalakalle. Kyllä. Nyt alkaa olla aika tyhjä. Täällä tuli ilmeisesti jonkunlainen lehtinen autoväristore. Onko tää jonkunlainen... Ja lisää tarroja. Saat kaikki sun autolla. Niin. Kyllähän me joku laitetaan tuohon. Kyllä, me laitetaan ehdottomasti. Sitten on mainoslehtistä. Yes. Ja kamathan tuli muuten aika vikkelään. Mikä päivä ne tilattiin? Toissapäivänä. Toissapäivänä, niin. Ja. Siis oikeastaan maalikauppaan annettiin vaan speksit vähän niin kuin, että mitä haluttaisiin ja ne hoiti kaikki oikeat kamat, mitä tarvitaan siihen. Kyllä. Joten kova kiitos autoveristoreille. Kyllä. Käykää verkkokaupassa kattoo. Sieltä varmasti löytyy teidänkin projektiin jotain. Joten aletaanko me suunnittelemaan maalaushommia? Kyllä. Juuri näin. Meillä on messissä myös kanavalta tai mun toiselta kanavalta Tavasti Outdoorsilta tuttu Jukka täällä vetää tehotaktikaali. No niin, nythän meillä on steippaukset suoritettu ja seuraavaksi on sitten pesun aika ja sitten ruvetaan sekoittelemaan maalia. Joo, renkaat vedettiin jätesäkille. No. Tulee oikein hyvä. Se on ihan hyvä ratkaisu niihin. Eturenkaita ei teipattu sen takia, koska keula tulee tosiaan eri värillä, joka vielä pidetään salaisuutena tässä vaiheessa. Totahan me aletaan sitten maalaamaan Selemiksillä. 10 kiltoasteinen musta, mutta katsotaan sitä kohta lisää. Se olisi nyt sitä valmis, että aletaan laittaa maalia ruiskuun. Ja maalinahan on tosiaan Selemiksin 10% kiiltoasteella oleva Direct Pro, joka soveltuu vaikka suoraan metallille, mutta meillähän on nyt tietenkin hinkat ja epoksit ja kaikki siellä. Mutta tarvittaessa voi vetää vaikka auton suoraan pellille. Joo, ja siis hyvillä ruosteennesto-ominaisuuksilla ja on siis niin, että säkin ollut niin työkoneisiin sun muihin suunniteltu, että pitäisi kestää niin kyllä hyvin kaikkea. Niin, että säkin ollut maalannut sisustan katot ja noin aikaisemmin. Kaikki muut pinnat on vedetty samalla. Ja sä vedit ihan pensselin. Joo, ja telalla. Ja siis telallakin niin silottuu tosi hienosti, että on kyllä hyvä. Joo, ja mäkin olen sillä yhden Jukan Gemsun maalannut joskus. Kyllä. Ja itse asiassa sekin oli sama 10% musta. Jep. No mikä sun kokemus on automaalauksesta tähän mennä? Ihan täys nolla. Täys muna. Täys nolla. Eli mikä meidän pätevyys yleensä tähän on, että se on niin kuin kaikkeen muukin tekemiseen, että ei niin kuin minkäänlaista, että kantapään kautta opetellaan. Onhan näitä tehty. Onhan näitä. Siis mä oon maalannut varmaan joku, mitähän mä sanoisin, 10 autoa. Varmaan sitä luokkaa. Ja sit mä oon ollut muutaman vuoden automaalikaupassa töissä. Terveisiä vaan entisille kollegoille sinne, Harrille ja Kallelle. Niin ei kumpikaan ei ole ammattilainen, mutta ei ole. Soittakaa sinne autoveristoreen, sieltä saattaa oikein hyvää palvelua. He osaa kyllä myydä teille oikeat kamat tällaisille urpoille. Niin on, tällaisille urpoille. Lähdetään katsomaan, mitä Jari saa tehtyä, koska Jarihan tämän maalaa. Mä en aio osallistua muuta kuin jonkunlaisella ohjeistuksella. Kyllä, tässä on niinku ideana ollut, että kaikki tehdään itse. Niin siis sen takia tämäkin maalauskin tehdään itse. Yes, let's go.
Edellisestä kerrasta on vierähtänyt todella pitkä aika, koko kesä melkein mennyt tässä välissä. Pitäisikö me käydä katsoa, miten se Jarin projekti etenee? Mennään katsomaan, onko se saanut kasattua auton valmiiksi ja päästäisikö me johonkin cruisinkin käymään. Oikein. Niin. Sehän olisi oikein hyvä. Moro Jari. Tere. Nythän se näyttää valmiilta. No melkein valmiilta. Onko se sen verran valmista, että päästään tänään ajeluun? No kohta se selviää. Yes. Käydään katsojille vielä vähän läpi, että mitä sä oot rakentanut tässä. Eli auto on mikä? Auto on siis 5.5 Servo Bel Air ja siis se on tehty niinku ihan lattiasta kattoa uusiksi siis. Ihan niinku siis todella huono kuntoinen projekti ja siitä niin siis ei ole mitään peltiä, mitä ei olisi joutunut hitsaamaan. Ja sit siihen on tässä kun on kauheasti ollut ylimääräistä aikaa, niin vielä semmoinen tekniikkasvappi, että siinä on LS ja Vortin pickupin perä, mikä on kavennettu ja et periaatteessa koko tekniikka uusiksi. Ja sä oot tehnyt kaiken itse tähän, että sä opettelit maalaamiset ja mitä käytiinkin läpi videolla. Mitään ei ole niinku missään teetetty eikä. Siis kaikki on tehty itse. Kauas siitä on, kun me haettiin tää? No siitähän itse asiassa siitä on 4 vuotta aikaa. Mutta siinä oli sitten meidän pieni vesivahinkohomma, niin siinä oli... Talon rakensit pari kertaa. Niin, talon rakennettiin 2 kertaa siinä välissä. Niin siinä meni 2 vuotta meni periaatteessa. Se on hatunnostona suoritus. Ettei tapahtunut mitään, mutta 2 vuotta on niinku semmoista aktiivista rakenteluaikaa. Se on hyvin. Sulla on kaikki vielä pikkusen niinku laittamatta viimeisen päälle, koska se ei ole ajos ollut sulla kuin mitä? No siis pari viikkoa. Niin, päässyt testaamaan, että ylipäätänsä kaikki toimii, mutta kaikki on vähän silleen huitasten vedetty sen verran, että pääsi ajamaan sillä vaan. Joo. Mikä LS tää on? No tää on niinku trukkimallin LS. 5.3. Niin, semmoista pickupista se on ja siinä on 4L80 samasta vehkeestä vaihelaatikkona ja ei mitään ihmeellistä nokka vaihdettu, mutta oikeastaan muuten aika lailla vakiokone. Laatikko, siis koneen nostin rikkinäisenä ja vaihelaatikon nostin rikkinäisenä ja siis ne laittelin kuntoon siitä tässä samalla, että kaikki on niinku purettu ja laitettu kondikseen. Ja moottorihan taisi tulla tuolta meidän yhteistyökumppanilta Vegasin Onnilta. Sinne propsit siinä. Akselille kyllä hieno propsi. Siis on monesti haettu vielä kaikkea muutakin pisteosaa sieltä ja homma toimii kyllä hienosti. Se on hieno mies. Kyllä. No ei mitään, laitetaan pelti kiinni ja lähdetään ajelle. Niin kyllä. Sä mainitsit, että toi on pikkusen vielä viimeistelyssä. No se on vähän sen kesken se takapenkki, mutta jos nyt sen verran selviät sinne, ettei mikään jousi paina perseeseen. Niin... No ei mulla kuin 2 kysymystä, että onko tää turvallista? No ei. B, että onkohan mulla noin jäykkäkooristuspiikit voimat? Mihin sä toit meidät? No mähän toin tänne Malmille teidät. Eli Malmin lentokentällä Study Cruisingin, vai mikä tää nyt onkaan nimeltään nykyään? Niin, joku pre-cruise. Party. Niin, no mutta sit FHR järjestämä joka tapauksessa. Kyllä, porukkaa näkyy olevan. Porukka on ihan pirusti. Ja me päästiin hienosti perille, ei ollut mitään ongelmia. Ei ollut mitään sanomista. Pieniä kilinöitä ja kolinoita kuuluu, kun testattu, mutta... Niin, mutta ne hakee sitten... Lattiat oli niin lämpöiset, että kenkiä ei mennyt malttaa pitää enää siinä. Siis oli niinku oikeesti kun saunassa olisi istunut. Joo, toi on niin hidas toi viimeiset 2-3 kilsaa tossa, että liikenne matelee, että mentiin tosi hitaasti. Mutta ei siinäkään, lämmöt ei noussut eikä mitään. Ei, auto pelasi hienosti. Liikenne matelee, se ei ollut mitään. Mä tulin kello 4 Kehä Ykköselle. Arvakaa mikä siellä veti menee.
filmauksen. Filmaamme. Harjakone. No, tiedätkö? Mä ajattelin, että te vaan tykkäätte ajaa ruuhkissa täällä Helsingissä. Me ollaan tuolta Joo, Landelta, joo. niin siellä se on yksi traktori, niin se on liikenneruuhka. Joo, mutta sekin teki käydä ruuhka. Mutta harjakone veti siihen. Joo, Imu harjakone. Sehän on just paras aika ruveta harjaa Joo, Niitä ei voi yöllä tehdä. perjantaina kello 4. Aivan. Voi helvetti, tsemppii se. Nyt on nyt viimeisen päällä. Hurjan näköinen laite. Oh. Eikö tää ole samanlainen noma kuin teikäli? Tää on ihan samanlainen noma kuin mulla. Aina, että mulla ei vaan jäykkää etuakseliin siinä. Niin. Toi olisi kyllä hieno. Minkälainen on ajella tielle? No ei se ainakaan huonompi voi olla kuin orkkisjous tai eturipustuksella. Niin. Käydään heittää tutulle käyntikortti. Tuttu video. Otetaan tohon penkille, niin se huomaa. Terveisiä fileeraukset. Moro! Morjes, Miten meni Meksikossa? Itse asiassa yllättävän hyvin. Joo, niin mä kuulin, että... Kasin kaavioon päästiin, mutta se vastustaja oli parempi. Joo. Kuulin, että vähän jotain pidonkaan oli ongelmia. Joo, ei me kato, kun niin käyttää sitä omaa sitä liimaa, niin ei se liima, mitä me käytetään, niin ei toimi siellä. Okei. Ei mitään. Onko se joku, mikä ne polttaa sitten? Niin, tai ne lämmittää sen renkaan, niin Niin, tekee renkaan. se niitä. Se ei Joo. ole, en mä tiedä sitä cocktailia ollenkaan, täytyy Okei. kysyä sitä. Että Ne eivät suostuneet jakamaan. ei me oltu kysytty aikaisemmin sitä, mutta nyt vasta niin kuin jälkeenpäin mä kuulin vasta sitä, kato pyhänä, että ne Joo. käyttää ihan erilaista, mitä me. Niillä on enemmän öljyä kuulemma siinä asfaltissa, siis se on korkeampana se kivi, niin se ei pidä. Okei. Meillä on Ihan taas eri. bitumia kato enemmän, niin, Niin, sitten se on pitää niin, paremmin. niin. Pitäis kutsua Ruotsin pojat ihan tänne. On kai ne tuloskin seuraavaan vuonna jälleen. Okei. Kiva. Tänä vuonkin piti tulla, mutta ei ne kerennyt sitten. Ja sitten kai sielläkin oli vähän, että raha ei kasva puussa. Niin, kyllä. Se on kallis niille, yhtä kallista lähteä niiltä tänne kuin meiltä sinne. Just näin, just näin. Että se on. No mitäs oliko teknisiä murheita? Yksi tulppa meni ja sitten yksi Puolan johto. Se palo pakosarjaan. Niin Joo, no aika pienillä. Joo, kyllä se niinku. Et silloin pari viikkoa sitten, kun mä menin tuolta Lahden kisoista kotiin, niin mulla meni sitten siinä saleen rupes naputtaa. Mulla meni sitten ekan kerran meni keinuvipat pois. Meni pakopuolen Reissun keinuvipat. jälkeen? Eikä kun siis ennen tätä reissua. Niin Ennen reissua. Ennen joo, reissua joo. silloin Lahden kisojen jälkeen. Niin. Siinä niin. Sitten Mites tulit sä tänne ajamaan? Tulin mä. En mä nyt ihan kotoon tästä tullut, mutta 50 kilsan päästä. Joo. On se niin kuin melkein kotona. Nyt ihan sama aika kotona vai Niin, no joo, se on niinku, mutta kun se oli valmiiksi kato kärrysauto, niin sitten vaan mä jätin sen Mekin omaan. otettiin Jarin Belairi neitsyt-matka ja laskettiin Malmille. Niin mä katsoin, että jossain oli jotain pätkää. Oli viimeiset kilsat mateli tossa ja oli ihan hirveetä, mutta... Niin joo. Saunassa olisi lattia tuli helvetin kuuma. Kenkä meinaa ruveta sulaa. Niin joo. Jäit sä ruuhkiin? Sä tulit vähän Ei, myöhemmin. mä tulin, ei yhtään ruuhkaa ollut. Joo. Me mentiin Pääsin ihan suoraan käytännössä ajaa ihan tohon, missä on toi kuorma. Me mentiin tuolta vikaa 3 kilometriä varmaan yli puoli tuntia. Okei, joo. Niin joku sanoi mulle, että täällä on ihan hirmu ruuhkaa, että ei kannata hirmu ajoissa yrittää mennä. Joo. Niin. Sitten mä ajattelin, että en mä ihan... Enkä mä ois tän aikaisemmin kerennytkään, kun piti Juu. yksi kansi plaanata ja
tuoda sit tullessaan se tänne. Ja... Joo. No ei mitään, kiitoksia haastattelusta ja hyvät cruising. Yes, kiitos. Laittakaa kanava tilaukseen ja nähdään ensi videossa. Jos nähdään. Jos nähdään, en tiedä kuinka pitkä kakku mulle on tästä tulossa. Tatu maksaa varmaan lunnaan. Ei oo rahaa. Varo päätä. Varo päätä. Terve. Morjesta. Mistä oot tämmösen saanut? No kuule, aikuisella ihmisellä pitää olla aikuiselle leluja, niin sitten 3 vuotta sitten tuli ostettua tämmönen 2002 malli Ford Police Interceptor Crown Victoria. Missä päin tää on ollut? Tää on alun perin ollut partioautona Floridassa. Ja historian tiedosta sen verran, että on jossain vaiheessa uitettu Viroon ja sieltä kautta sitten Suomeen ja tuli itse ostettua tämä sitten. Joo. Mutta pillejä ei saa varmaan käyttää kadulla, että ne pitää näissä tapahtumissa. Joo, ei käytetä hälytysjärjestelmiä, ei valoja eikä pillejä tuolla liikenteessä, että siitä tulee tukkapölyä. Joo, varmasti. Mutta muuten se on ihan katulaillinen. Joo. Ja saa ajalla, kun ei käytä noita hälytyslaitteita, niin ei siinä ole mitään. Kaikki varusteet löytyy. Joo, kyllä. Kaikki poliisin varusteet siellä on, että oikeastaan pois lukee. Siinä ei ole enää alkuperäistä poliisiradioa, nopeustutkaa ja Pumppuhaulikkoa ja takapenkkiä. Pumppuhaulikkoa, teline kyllä löytyy sieltä. Oh. Täytyyhän se melka välineet olla mukana. Selvä, hei kiitos haastattelusta. Kiitos, oli hauskaa. Hauskaa illan jatkoa. Kiitos. Kattolinja on melko matala. Se on. Sulle tarvis kyllä tehdä vittu kattoluukku tohon, että pystyisit ajamaan. Pitkä selkä. Vähän erikoismaali. On hieno toi. Onkohan se vedetty jonkun lakana tai pitsiverhon läpi fleikki. Hieno Suomi Customi. On. Väkeä ihan pirusti. Väkeä oli paljon. Oli siis yllättävän paljon. En olisi uskonut, että näin paljon. Mutta kyllä näköjään harrastajat vielä... Pääkaupunkiseudulla ainakin löytyy. Niin. En tiedä kuinka kaukaa nämä ihmiset tänne tulee. Mutta... Vaikea. No on pakko tulla kauempaakin. Jep. Ja ehkä vaikuttaa syksyn... alkaa olla viimeisiä ruisinkää tämmösiä. Niin. Mut vaikea saada haastattelu, ihmiset ei ole siinä autojensa luona. Saatiin nyt muutamat kuvattua, mutta vaikea löytää sit ketään, joka olisi auton luona. Kaikki kiertelee tuon. Ei mitään, lähdetään tuonne Helsingin yöhön etsiä jotain ruokapaikkaa. Niin no, kyllä. Katsotaan miten landepoikien käy. Niin no. Pakkohan se oli tänne pääkaupunkiseudun Oli sykkeeseenkin. keskustaan asti tulla. Niin, kun kerrankin tänne asti ajetaan. Niin no. Mutta siis täällä on aika vähän kyllä enää. Niin, täällä on normiautoja parkkis täynnä. Käydään nyt vähän vilkaisee, että onko tuolla ketään. Kyllä. Mutta kiitos, että katsoit videon ja nähdään seuraavassa jaksossa.